meikäläisen nimi on Jon Loksi ja tervetuloa uuden videon pari videoajan. On Jon Loksi keskiviikkoon vlogituokio 21-30. Joo, ajatellaan taikin pian loppuun tämä sarja. Ei mene kauan tosiaan. Ja ehkä huomenna loppuu ehkä koko sarja, jos mä teen aamulla ja illalla 4 huomen illalla. Niin. Joo. Niin. Näin on. Mä haluan äkkiä valmiiksi tämän sarjan, että me ensi vuodeksi tämä ihme juttu. Ettei me ensi vuodeksi. Tunti ja 10 minuutin jäljellä. Joo. Miettikää, jos ensi kesänä Popeta esiintyis Lightnilla munamarkkinoilla. Se olisi kyllä aika jees. Et. En mä tiedä, teeks mä enää tunnin pituista tablettipelivideo kattoo nyt ennen ja teeks mä. Näin on. Pitäis tänään ehkä pelistriimata. Joo. Päätin sitten sulkea pelikanavan kommentit, näin kommenttiboksin. Näin on. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Joulupukki, vaikka portaa mannukki. Eikä takkaa paina selkää, käypä tänne emme pelkää. Onko meille monen tuttu, kukkalokkiin karvanuttu. Täällä on myöskin kiltilapsen, kirtasilmälapsen. Joulupukki, valkoparta, vannukki.
pie ei taju lennä. Täällä me ei ole tänne, en ole tullut meille aina. Käypä tänne, puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska palkkaan tulla. Terve teille, kiitos, kiitos, kiitin lapsen, kiitä silmät, kiitoksen. Terve teille, pienokaisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska tää ois niitä hetki, vaan on vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, mulla matka suhteen luokseen. Joulupukki, joulupukki, vaan kartaan vannukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitkä retki. Tässä tuomme sulle vie. Kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset, tässä on teille muistiaisen, pienen joulumaistiaisen. Kuutia kuin aivomiesi. Oi loukki, ystävämme joulupukki. Kiitos vaan nyt, kiltit lapset, kirkas silmät, silkohapset. Tässä on teille muistiaisen, pienet joulumaistiaisen. Kiitos sulle, oi loukki, ystävämme joulupukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meille kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jon ja Loks, joulupettäjään 2022. Teille kaikille hyvää joulua, jee! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Tervetuloa!